Teemu Sulanen, ensinnäkin tervetuloa Näytä perheeseen. Kiitos. Miten millä mielin Nokialle, kysytään näin alkuun? Tosi hyvin fiiliksille. Ainakin mitä nyt yhdet treenit menty, niin ihan hyvät vielä tuntuu. Toistaiseksi. Sulla on viime kausi Korihaissa. Miten omasta mielestä viime kaudella meni? No oli vähän hankala kausi viime kaudella, mutta henkilökohtaisesti mun mielestä meni ihan hyvin. Pääsi vihdoin pelaa Korisliigaa ja mun mielestä meni ihan hyvin. Haluan vakiinnuttaa paikkaa Korisliigassa. Kyllä. No nyt kun PC Nokiaan siirryit, niin mitä on sun niin kuin suunnitelmia oman uran kannalta silleen, että miten ajattelit kehittää itseäsi niin sanotusti? No vähän erilainen treeniympäristö nyt taas. Tulee oppia uusia asioita ja uusia pelaajia ja uusi valmentaja, niin eiköhän se jotain opi. Ja kyllä tässä niin kuin kova haluaa mennä eteenpäin. Niin odotan ensi kautta. Kyllä. Onko mitään terveisiä näitä faneille? Ei mitään, nähdään hallilla.